Tervetuloa Hotelli CMS:n esittelyvideoon. Tällä videolla näytetään, kuinka hotelli näkee asiakkaan hotellin nettisivuilla tekemän varauksen ja käydään myös nopeasti läpi, kuinka hotelli voi hallita ja muokata varauksia. Eli tuossa äskeisessä videossa Teemu Selänne teki varauksen hotellin nettisivulta ja aloitetaan vaikka kuinka hotelli voi nyt tarkastella Teemun tekemää varausta, eli kirjoitetaan Selänne, hae varauksia, klikataan hae. Täältä löytyy Teemu Selänteen tekemä varaus, eli tulopäivä 5.4., lähtö 6.4. Tarkastellaan tarkemmin. Eli tässä näkyy kokonaissumma, paljonko on veloitettu jo, koska Teemuhan maksoi netissä. Voidaan tarkastella kalenterinäkymästä myös. Kyseinen varaus näkyy nyt mustana kalenterissa, joten klikataanpa siihen ja katsotaan tiedot. Kyllä, sama varaus Teemu. Jos nyt Teemu haluaa esimerkiksi pidentää varausta, klikataan oikeata nappia, valitaan Extend kautta Shrink ja pidennetään varaus. Tai vastaavasti, jos varaus olisi pitkä, niin sitä voitaisiin myös lyhentää. Pidennetään Teemun varausta vaikka 4 päivää. Teemu haluaa viihtyä vähän kauemmin Hotel Paradiseissa. Klikataan Apply. Confirm. Näin. Teemun varausta on pidennetty. Vastaavasti, jos haluamme siirtää Teemun eri huoneeseen, vaikka tällä hetkellä näyttää, että hotellissa on hyvinkin tilaa. Klikataan Move. Siirretään esimerkiksi 207 huoneeseen. Apply. Confirm. Varaus on onnistuneesti siirretty.